ja kuntien kanssa töitä tekevien näkökulmia seuraa. Elli, päästän sinut ääneen. Yksinkö mä täällä keskustelen? Joo, tulkaas lavalle mun kanssa. Tehänpä vaikka sillä tavalla, että saisispa kuntajohtajat tälle puolelle ja voitte tulla vaikka lähemmäs tänne näin. Yes, kiitoksia kovasti. Hyvää iltapäivää munkin puolesta. Mun nimi on Elli Saari. Mä oon myöskin Motivalainen ja tästä ilmastojohtajatiimistä. Ja nyt luotsaan sitten keskustelua siitä, miten kunnat voi olla muutoksen johtajia myöskin ilmastonmuutoksen tai ilmastotyön teemassa. Ja mulla on ilo keskustella tänään täällä kanssani on Inkunnan johtaja Ari Alatossava, Saara Vauramo Lahdesta, ympäristökaupunki, pääkaupunki 2021 ohjelmajohtaja, myöskin ympäristöjohtajana siellä tunnettu. Ja sen lisäksi meillä on Kuntaliitosta Miira Riipinen, ympäristöjohtaja. Päällikkö vaan. Ai, ympäristöpäällikkö. Täällä jo tittelit hienoneen, kun Stagelle pääsee. Ja sitten myöskin Eija Vinnari. Vinnari, talousjohtamisen professori Tampereen yliopistosta, teille tuttu kasvo tältä iltapäivältä. Ja te tiedätte nämä paneelit, näinhän tämä menee, että mikki kiertää ja vaihdetaan vuoroa. Mutta tällä kertaa tehdään sellainen alku, että pääsette ensin itse sanomaan asioita ja sitten annetaan arvon panelistejen puhua. Käytetään Mentimeter-työkalua. Voisitko taas Milo auttaa sieltä? Laitetaan Mentimeter esiin. Ja te voitte ottaa kännykät esiin, jos teillä on siellä muistissa vielä se koodi, niin jatkakaa kysymykseen vastaamista. Jos ei, niin odotellaan vielä sen koodin ilmaantumista tuonne screenille. Pohditaan nyt vähän ilmastojohtamista yleisesti. Mistä aineksista hyvä ilmastojohtaminen koostuu? Voi vaikka yksisanaisia vastauksia sinne laittaa. Sitoutumista, näkemystä, pitkäjänteisyyttä, kyllä nimenomaan, resurssointia, ylinjohdon omistajuutta, johdonmukaisuutta, innostusta. Kiinnostusta, selkeät tavoitteet ja keskustelu. No sitä ollaan täällä tänään tekemässä. Uskottavuutta myöskin. Mahtavaa. Näistä aineksista se todellakin koostuu. Mennään vielä seuraavaan kysymykseen. Voitte laittaa siellä näitä vastauksia, ne tulee kyllä talteen. Ja voidaan sitten jakaa myöskin yhdessä muun materiaalin kanssa. Entä sitten, mikä teidän mielipide on nykyisestä ilmastojohtamisen tasosta kunnissa? Voitte arvioida oman kunnan näkökulmasta, tai jos on käsitystä, mitä naapurikunnat tekee, niin arvioida myös kokonaisvaltaisesti. Ja tämä perustuu myöskin samaan periaatteeseen, mihin vertaisarviointi on perustanut tällaiseen jatkuvan parantamisen malliin, jossa kaikki lähtee siitä, että on suunniteltu. Toinen aste on, että se suunniteltu toteutetaan, ja sitten toisaalta se seurataan ja arvioidaan, mitä on toimittu. Ja kaikkein menestyksekkäin ilmastojohtamisenkin kunta noudattaa jatkuvan parantamisen mallia niin, että toteuttaa, arvioi ja suunnittelee. Mun mielestä tämä toistaa aika hyvin myöskin vertaisarvioinnin tuloksia siitä, että suomalaisissa kunnissa osataan suunnitella ilmastotavoitteita tosi hyvin. Meillä on paljon kunnianhimoisia ilmastotavoitteita. Ja osin niitä osataan myöskin toteuttaa, ainakin yhden vastaajan mukaan. Mutta sitten, että se prosessi olisi jatkuvaa, niin siinä on vielä kehittämistä. Mä
Mahtavaa, kiitoksia vastauksista. Mennään sitten juttelemaan panelistajien kanssa. Mä voisin aloittaa Iin kunnasta. Ari, te olette onnistunut kansainvälisen uutiskynnyksen ylittämään ilmastotoimillanne, niin te olette myöskin pystynyt tuomaan niitä taloudellisia hyötyjä, mitä teidän tekemä ilmastotyö aiheuttaa. Mikä teidän salaisuus on tässä asiassa? No niin, tuohon äskeiseen kysymykseen olisi voinut vastata, että tämä on niin kuin savolainen projekti, että aloittamista vaille valmis. No, tilanne on tietenkin hyvin moninainen monissa kunnissa, mutta voisi sanoa meidän osalta sen, että mä ehkä nostasin tässä yhteydessä kaksi asiaa. Toinen on tämmöinen kokonaisvaltainen ajattelu ja toinen on sitten pitkäjänteinen työ. Tällä kokonaisvaltaisella ajattelulla mä tarkoitan sitä, että kaikki täytyy olla tässä mukana. Jokaisen teolla on merkitystä niin meidän organisaatiossa kuin sitten niin kuin kunnassa yleensäkin. Ja toinen on sitten tämä pitkäjänteisyys. Kun me 2010-2011 tätä lähdettiin miettimään, niin ja se oikeastaan lähti tämmöisestä elinkeinorakenteen muutoksesta, että tilanne ei ollut kauhean hyvä ja me mietittiin, että mikä voisi olla se tulevaisuuden ala, painoala, josta voisi työpaikkoja ja elinvoimaa syntyä ja tietyn prosessin kautta sitten päädyttiin tähän energia- ja ympäristösektoriin. Ja me ei varmaan osattu arvata niin kuin puoliakaan siitä, mitä tässä on tapahtunut tämän 10 vuoden aikana, mutta se ei oikeastaan ole oleellista, vaan oleellista on se, että valinta on tehty ja sitä kohti on lähdetty kulkemaan. Ja matkan varrella tietenkin oppi on lisääntynyt ja tämä ymmärrys tästä on lisääntynyt ja koko tämä kokonaisuuden johtaminen ja vetäminen on muuttunut ihan toisenlaiseksi, mutta edelleen meillä on se sama päämäärä, pyritään luomaan kestävän kehityksen niin kuin yhteiskunta, kestävän kehityksen kunta. Se on ollut niin kuin alusta saakka se keskeinen tavoite. 2016 otettiin käyttöön sitten tämä Sitran tämmöinen malli, jossa on nämä painopisteet, 5 painopistettä, ja oikeastaan sitä kautta tämä on muuttunut kuntaorganisaatiossakin paljon systemaattisemmaksi tämä toiminta ja kattavammaksi, että sanoisin näin, että oikeastaan se on loppujen lopuksi ihan se ja sama, mitä työkalua käyttää, kunhan jotakin käyttää ja se on riittävän yksinkertainen, jotta kaikki ymmärtää, mistä siinä on kysymys ja mitä siinä tavoitellaan. Jos vielä yhden tähän nostaa esille, niin on tietysti sitten tämä viestintä, että tämä on, niin kuin viestinnässä yleensäkin, toistohan on se, joka ratkaisee. Näitä asioita pitää vaan jaksaa niin kuin toistaa ja toistaa. Ja toistaa niitä positiivisia asioita, mitä tähän liittyy. Että vähän surullisenakin katson tätä keskustelua siitä, että puhutaan tästä ilmastoahdistuksesta ja tästä, ja yleensä mennään niin kuin sen dramaattisen kuopan kautta. Niin ei se ole välttämättä näin mentävä. Meillä on kunnissa paljon positiivista työtä tehty, ja ne pitää niin kuin saada näkyville tietoisuuteen. Tällä kannustetaan kaikkia olemaan mukana tässä, ja viedään eteenpäin sitä kokonaisvaltaista näkemystä. Et ehkä tämä kokonaisvaltaisuus ja se, että me ollaan otettu niin kuin koulut, kuntalaiset, yritykset, tähän mukaan, niin ehkä se on se, mikä tässä nyt tätä kansainvälistäkin huomiota on kerätty. Niin, nimenomaan. Eli oikeastaan ilmastojohtaminen osittain myös toivon herättämistä ja mukaan kutsumista. No kuka sen niin kuin johtaa ahdistuksella? Kuka voisi nostaa käden ylös, että eihän niin kuin semmoisella tavalla johdeta tänä päivänä yhtään mitään. Että nimenomaan kannustavalla ja tavoitteellisella ja positiivisella tavallahan näitä asioita pitää viedä eteenpäin. Siis asioita johdetaan ihmisiä johdetaan ja asioita hoidetaan. Näin se niin kuin vain menee, että ihmiset tekee kuitenkin ne asiat. Näinpä näin. Miten Saara sitten Lahdessa, te olette käynyt pitkän kisan ympäristöpääkaupunkitittelistä ja vihdoin 2021 se on teidän. Minkälainen prosessi tämä on ollut tavallaan myöskin yleisesti teidän ilmastotoiminnan osalta, kun te olette käynyt sen kisan läpi? Joo, mun oikeastaan pakko aloittaa vähän niin kuin kauempaa, koska
Oli kiinnostava kuulla tätä IIinkin matkaa, ja meillä ehkä ilmastotyössä on tällainen samanlainen 10 vuoden prosessi niin kuin siinä taustalla, mutta sitten jos ajatellaan kestävää kehitystä ja sen johtamista, niin se on niin kuin 30 vuoden matka, mikä siinä on, ja se on lähtenyt meillä siellä niin kuin 80-90-luvun taitteessa, ja jo silloin lähdettiin niin kuin luomaan johtamisen rakenteita kestävälle kehitykselle, ja meidän yksi haaste on varmaan ollut se, että miten niin kuin, koska silloin puhuttiin vaikka Aalborgin sitoumuksista ja monenlaisista kestävän kehityksen mittaroinneista, niin miten kuljetetaan ikään kuin organisaatiossa sellaista pitkäjänteistä näkemystä, joka niin kuin on rakentunut silloin ja siinä ajassa. Ja nyt niin kuin mikä liittyy tähän ympäristöpääkaupunkiin, niin sen mä ajattelen oikeastaan vain niin kuin kruununa sille työlle, mitä me ollaan tehty just se 25-30 vuotta. Ja usein siellä taustalla siis on joitakin yksittäisiä tosi näkemyksellisiä henkilöitä myös, jotka on niin kuin uskaltanut viedä tavoitteita ehkä sellaisessa ajassa, jolloin on ollut niin kuin hirveästi vielä enemmän marginaalissa se keskustelu. Ehkä tuohon voisi just napata kiinni, että miten te kuntajohtajina näkisitte, että mikä niiden yksilöiden merkitys on. Voitte myös reflektoida omalla kannalta, että mikä merkitys sillä on, että on innostava johtaja. Hirveän suuri merkitys, mutta se, että ja näkemyksellisiä yksilöitä mä niin kuin nostasin vielä ehkä enemmän. Että joskus on myös niin, että hyvät johtajat tarvii taustalle sellaisia henkilöitä, joilla on poikkeuksellisia kykyjä nähdä niin kuin johonkin seuraavaan tilanteeseen ja hetkeen, ja meillä on niin kuin se johtajuus on ollut välillä siellä niin kuin monenlaisissa verkostoissa, ja jos ajattelee meillä vaikka ilmastoasioita ja niiden johtamista, niin meillä silloin 10 vuotta sitten silloinen strategiapäällikkö Santtu von Brun oli sellainen henkilö, joka nosti meillä niin kuin poliittisen johtamisen keskusteluun ilmastotavoitteet, ja me otettiin silloin 2009 strategiassa tavoitteeksi puolittaa meidän kasvihuonekaasupäästöt. No me tehtiin se 2 vuotta sitten, meidän tavoite oli tehdä se vuoteen 2025 mennessä, ja väittäisin, että ei meistä kukaan oikein tiennyt, että miten niitä asioita tehdään oikeasti ihan konkreettisena, mutta se yhteinen tavoite ja sen niin kuin hitsaaminen oli varmaan se keskeinen. Tässä on hyvä oppi siitä, että kuka tahansa voi kuntaorganisaatiossa tai kunnassa olla se muutoksen tekevä voima. Et se ei lähde pelkästään sieltä johdon sitoutumisesta, vaikka onkin tärkeää. Siteeraan tässä reseptikirjaa myöskin samalla. No miten sitten, jos mietitään, Lahti ja IIin on kummatkin tosi pitkällä ilmastotyössä. Ja reseptikirjan vertaisarvioinnissa olleissa kunnissa niin todettiin, että mikään kunta ei sitten kuitenkaan ollut täydellinen, ei löytynyt täydellistä ilmastojohtamisen kuntaa vielä. Niin mitkä te näette teille sellaisiksi seuraaviksi stepeiksi ja haasteiksi, mitä lähdetään kehittämään? Jos mä sen verran tuohon edelliseen ensin vastaan, että on mukava leijua pilvissä ja miettiä visioita ja tulevaisuutta. Sekin on osa tätä prosessia, mutta yhtä tärkeää ja ellei tärkeämpi varsinkin kunnissa on, että pitää olla myös jalat maassa, tehdä niitä konkreettisia asioita, ja siihen tarvitaan jokaista. Et se on minusta niinku oleellista tässä kokonaisuudessa myös, sitä ei niinku sovi mitenkään niinku unohtaa sitä, että kaikkien työpanosta nyt sitten tarvitaan. Mikä se sun toinen kysymys nyt oli, mihin voit oikeasti vastata? Joo, siis ainakin meillä niin ei todellakaan ole mitenkään niin kuin valmista, eikä yritetä sitä sanoakaan, että tietenkin se, siis tämmöiseenkin toimintaan pitäisi saada ja panna lisää kierroksia, ja tavallaan se seuranta-arviointi on selkeästi niin kuin meillä esimerkiksi sellainen, mihin meidän pitäisi laittaa lisää panoksia, ja sitten se, että miten me sitä seurantaa ja arviointia niin kuin hyödynnetään sitten taas sen toiminnan suuntaamisessa, ja kehittämisessä eteenpäin, että ei olla läheskään valmiita vielä. Mä nostasin meillä ehkä haasteeksi asioiden resursoinnin, ihan niin kuin henkilöresursoinnin kunnissa. Et isotkin kaupungit ehkä kamppailee aika paljon siinä, että kun puhutaan niin kuin tosi laajan kysymyksen johtamisesta, joka on kaikkea mahdollista investoinneista palveluiden toteuttamiseen, niin miten meillä on niin kuin riittävästi osaavaa resurssia valmistelemassa kaikkia niitä hankintoja, niitä palveluita, niitä yhteistyöjuttuja, ja se nostaa niin kuin ihan eri lailla nyt ilmasto- ja ympäristö-
asiantuntijoiden roolia, mutta usein he on kuitenkin niin kuin varsin pieni asiantuntijajoukko siellä kunnan sisällä, ja he on aika kysyttyjä, mikä on niin kuin kiinnostavaa, mutta se on uudenlainen haaste nimenomaan, että miten olla johtamassa verkostoja hirveän konkreettisissa projekteissa niin kuin monessa suunnassa samaan aikaan. Nimenomaan. Hyvää reflektointia. Siirrytään sitten tälle puolelle vaihteeksi. Miira ja puhutaan teidän kanssa vähän nyt, kunnissa lähtee pian uusi ohjelmakausi, strategioita luodaan, niin puhutaan vähän siitä. Mitä sä Eija esimerkiksi Orsi-hankkeen kannalta sanoisit, että mistä kuntien kannattaisi lähteä liikkeelle? No, kuten tässä on hyvin tullut esille, niin näistä Mentimeter-kyselyistä, niin tuntuu siltä, että kunnissa on strategian tasolla jo aika hyvin otettu huomioon ilmastoasioita, mutta ei välttämättä tietenkään tämä ole mikään kaiken kattava vastaus. Eli ehkä ensimmäisenä olisi tärkeää miettiä sitä, että jos ei ne ilmastotavoitteet vielä näy siellä strategiassa, että mitenkä ne sinne saisi. Eli tätä kehottaisin miettiin. Ehkä kannattaisi lähteä niistä kolmesta isoimmasta elämänalueesta, asuminen, liikkuminen, ruoka, ja miettiä, että mitä niihin liittyviä konkreettisia tavoitteita voisi olla kullakin kunnalla. Ja sitten ehkä toinen asia, minkä mä haluaisin tässä yhteydessä muistuttaa, vaikka mä tiedän, että tämä tilaisuus liittyy nimenomaan ilmastotavoitteisiin ja vähähiilisyyden johtamiseen, niin toinen yhtä merkittävä uhkahan on luonnon monimuotoisuuden hupeneminen. Eli tavallaan toivoisin, että se ilmastoon keskittyminen ei aiheuta sitä, että unohdetaan se biodiversiteetin hupeneminen ja toimenpiteet, joita pitäisi tehdä sen estämiseksi. Tämä liittyy kunnissa esimerkiksi maankäytön suunnitteluun. Ehkä ne on ne pääpointit tässä vaiheessa. Haluatko Miira vielä jatkaa strategiapuolelta? No, ehkä lohduttaisin tässä edellistä puhujaa, että kunnissa on tietenkin se mahdollisuus ja haaste, että tavallaan kaikki liittyy kaikkeen. Eli strategia voi olla kuntastrategia, tai sitten se voi olla ilmasto-ohjelma, tai sitten se voi olla ympäristöohjelma, mutta että jotenkin mitä itse olen niihin ohjelmiin tutustunut ja katsonut, niin siellä on aina osa-alueet myös sinne monimuotoisuuden puolelle yleensä, ja ravinnekiertoihin yhtä lailla kuin teknisiin kiertoihin, ja resurssiviisauteen laajemminkin, että vaikuttaisi siltä, että näitä niin kuin taklataan yhtä aikaa, ja se on mun mielestä hyvin toiveikasta. Mahtavaa. Vielä toinen kysymys teille sitten budjetista. Miten ilmastotavoitteiden pitäisi näkyä ihan konkreettisesti siellä kunnan budjetissa? No, mä tykkään tässä aina ottaa kansainvälisen esimerkin, jonka mulle kertoi Tampereen kaupunki, joka on siis itse, kuten tiedätte varmaan, niin kehittelemässä nyt omaa ilmastobudjettiaan. Ja Oslon kaupungin ilmastobudjetti on aika vaikuttava. Siinä on, en nyt tiedä, muista tarkalleen, että montako sivua, mutta sanotaan, että reippaasti yli 100. Ja mitä siellä on, niin siellä on konkreettisesti pitkän aikavälin päästövähennystavoitteet jaoteltuna lyhyemmän aikavälin tavoitteille. Ihan konkreettiset määrät, vaikkapa sitten hiilidioksidiekvivalenttitonneina tai muina. Ne konkreettiset toimenpiteet, joilla pyritään vähentämään näitä erilaisia päästöjä, ja jokaisella toimenpiteellä sitten vielä hintalappu. Eli se on mun mielestä aika selkeää ja suoraviivasta. Ja tietysti ymmärrän, kun tässä oli puhetta aikaisemmin, että mistä saadaan ne kaikki henkilöresurssit, niin tämähän on kyllä hyvin resurssi-intensiivistä, että selvitetään ne päästölähteet ja mietitään, että miten niitä saataisiin vähennettyä ja paljonko se maksaa. Mutta uskoisin ja toivoisin, että kun sen kerran pari tekee, niin sitten se ei ole ehkä ihan niin raskas homma viedä läpi. Mulla ei ole oikeastaan tuohon lisättävää, mutta yksi sellainen haaste siinä, ajatellaan niin kuin ilmastohyötyä tai ympäristöhyötyä tai hyvinvointihyötyä, niin talousarviokausi on suhteellisen lyhyt siihen, että jotkut energiatehokkuustoimet, ne saadaan ehkä helposti siinä jopa vuodessa näkymään tai ainakin sitten valtuustokaudella, mutta sitten nämä pitkän aikavälin hyödyt, mitkä voi näkyä vaikkapa sote-kustannusten laskuna, vaikka luonnon tuottama hyvinvoinnin seurauksena, niin tämä on semmoinen mun mielestä mielenkiintoinen osa-alue, mitä toivoisi kehitettävän, ja sitä tulee usein kunnista sitä
pyyntöä, että olisi jotain työkaluja, millä sitten pystyttäisiin näitä investointeja, jotka maksaa itsensä takaisin paljon pidemmällä aikavälillä, niin perustelemaan. Hienoa. Tästä tuli oikeastaan käsiteltyä nyt hyvin strategia, budjetti ja sitten toisaalta osakokonaisuutta muut ilmastotoimia määrittelevät ohjelmat ja tavallaan näiden palikoiden muotoilusta koostuu sitten se ilmastojohtamisenkin kokonaisuus näin teknisesti. Mennään sitten vielä tälle puolelle. Puhuttiin jo alussa, sivuttiin vähän kumppanuuksia ja siitä, että miten todella saadaan koko kunta mukaan ilmastotoimiin. No lähdettäisikö me vaikka Lahdesta? Minkälaisia kumppanuuksia te olette käyttänyt osana ilmastotyötä? No meillä on tällä hetkellä siitä älyttömän kiitollinen tilanne, että meille 100 kumppanuuksia, joka on siis ihan erilainen tilanne kuin mikä vielä 2 vuotta sitten oli. Mä oon tänäänkin vastaillut todella erilaisiin kumppanuuspyyntöihin, joka on hämmästyttävää ja ihan mahtavaa. Mutta se, mitä niin me yritetään meidän suunnasta, on se, että me nyt tullaan niin sellaisilla kumppanuuksilla ulos ja ihmisten iholle, mitä me ei ole tehty aikaisemmin. Ja koitetaan vähän niin miettiä niitä kohderyhmiäkin niin, että se viesti, tai koitetaan saada sitä viestiä sellaisille tahoille, jotka ei sitä helpoiten jostain muualta ottaisi. Ja sen takia esimerkiksi me ollaan käynnistetty Pelikanssin kanssa meidän niin hiilineutraali liigajoukkueen yhteistyö, koska he tavoittaa taas sellaista porukkaa, jotka ei käy jossakin meidän ympäristötilaisuudessa todellakaan. Ja sitten kun siellä tulee näiden pelaajien toimesta aika vahvoja tämmöisiä henkilökohtaisia statementteja, niin sit se on kyllä aika vakuuttavaa omastakin mielestä. Toinenlainen ryhmä voi olla vaikka meidän sinfoniaorkesteri, jolla on myöskin oma hiilineutraaliustavoite, ja siellä taas sit kuulijat on varmaan keskimäärin vähän eri porukkaa. Tavoitteena saada tämä niin kuin montaa kautta siihen ihmisten niin kuin kokemukseen siitä, että mitä on asua ja olla Lahdessa. Ja haluttaisikin nimenomaan yllättää. Eli kohderyhmäajatteluun niin haluttaisiin yllättää tällä asialla, että me ei tulla niin kuin tavanomaisilla viesteillä niin paljon ulos. Hienoa. No miten sitten Iissä? Te olette saaneet myös kuntalaiset tosi hyvin mukaan ilmastotoimiin. Miten se on tehty? No, joo, siihen on tietysti monenlaisia keinoja, että tämmöiset niin kuin yhteishankinnat esimerkiksi, me niin kuin autetaan kuntalaisia näissä asioissa hyvinkin konkreettisella ohjeistuksella, neuvonnalla, se on niin kuin yksi tapa, ja meihän tietysti täytyy näkyä kaikissa tapahtumissa ja olla siellä läsnä ja koettaa sieltä tavoittaa niin kuin kuntalaisia. Tuossa me laskettiin, että kun Iissä on 10 000 asukasta, niin erilaisien seurojen, yhdistysten ja muiden kautta niin on suoraan tavoitettu 10 osa, eli joka 10 kuntalainen. Se on niin kuin yksi tämmöinen tapa, että se on niin kuin aika pitkälti semmoista niin kuin jalkatyötä, jos näin voi niin kuin sanoa, että sitten sillä tavalla me on lähdetty eteenpäin. Sitten toinen, missä me kokeiltiin, me ollaan kokeiltu tämmöisiä niin kuin palvelumuotoilun uusia niin kuin tapoja. Et jos me puhutaan vaikka kaavoituksesta, joka on hyvin tämmöinen määrämuotoinen tapa, niin miten sieltä sitten saadaan niin kuin sitä kuntalaisten osallistumista siihen. Kaikki tietää, että kun kaavoitus aloitetaan ja tulee kaavan luonnos, niin se on jo myöhäistä. Ei siinä vaiheessa enää niin kuin siinä vaiheessa takerrutaan jo aika pieniin asioihin, eikä siihen kaavakokonaisuuteen. Mutta sitten järjestämällä tilaisuuksia jo ennen koko sitä kaavoitusprosessin alkamista, jossa siis kaikki halukkaat voivat tulla itse suunnittelemaan esimerkiksi sen alueen toimintoja, niin se on osoittautunut niin kuin hyväksi tavaksi. Myös joukkoliikenteessä mä sanoisin näin, että kun joukkoliikenteen logiikka on niin kuin erilainen kuin henkilöliikenteen, niin miksei sitten niin kuin ne käyttäjät itse pääsisi niin kuin suunnittelemaan ja miettimään niitä reittejä, ja mikä on niin kuin heille siinä arjessa niin kuin paras mahdollinen vaihtoehto. Se ei välttämättä ole se sama, mikä meillä joku hallintoyksikkö sitten pystyy pusertamaan niin kuin läpi, vaan että me voidaan niin kuin olla aika avoimia, ja silloin avoimia pitää olla siinä alkuvaiheessa, ennen kuin vielä mitään oikeastaan semmoista isompaa on tehty. Koska kuitenkinhan me tavoitellaan niin kuin hyvää elämää, ja kuntalaiset niin kuin tavoittelevat sitä itsekin, mahdollisimman helppoa, toimivaa kokonaisuutta.
Ja silloin niin kuin heidän pitää päästä itse suunnittelemaan sitä, mutta siihen täytyy olla erilaisia työkaluja ja toimintamalleja. Se ei välttämättä miettele perinteisellä tavalla. Toi oli toi hyvän elämän näkökulma kyllä oivallinen. No niin, hyvä yleisö. Nyt ollaan käyty läpi sitoutunut ilmastojohtajuus, mitä se johtajuus merkitsee ilmastojohtamisessa, toisaalta mitä pitäisi olla kohdillaan strategiassa ja budjetissa, ja toisaalta miten saadaan koko kunta mukaan yhdessä tekemään sitä ja toteuttamaan näitä ilmastotavoitteita. Mistä me ei olla puhuttu? Nyt olisi aikaa yleisökysymyksille. Moikka, mä oon Henna Hovi Helsingin kaupungilta, tuolta maankäyttö- ja kaupunkirakenteesta. Ja mä haluaisin kysyä teiltä, että miten teidän kunnissa palkitaan ihmisiä ilmastoteoista? Näkyykö se teidän kunnan tulospalkkioissa esimerkiksi jotenkin? Ja jos ei, niin miksei? Tarkoitatko kaupungin henkilöstöä myös vai asukkaita, kaikki asukkaita? Henkilöstöä ja johtoa. Hyvä kysymys. Meillä ei tällä hetkellä ole ollenkaan käytössä tulospalkkausjärjestelmää, mutta jos sellainen otettaisiin nyt käyttöön, niin siinä ilman muuta pitäisi olla myös nämä asiat mukana. Se, mitä me ollaan nyt lähdetty siihen niin kuin palkitsemisen kautta miettimään, on esimerkiksi, koska liikkumisen päästöt on yksi sellainen keskeinen, johon voi työnantaja myös niin kuin olla edesauttamassa tai vaikuttamassa niihin. Niin meillä on semmoinen kokonainen ohjelma henkilöstölle, missä kannustaa monella tavalla kestävää liikkumista, että meillä on työsuhdematkalippua ja myöskin niin kuin erilaisia tapahtumia, missä saa esimerkiksi pyörälle huolta, että ollaan pienillä jutuilla kannustaa siihen, että se on positiivista, kiinnostavaa myös tulla jollain muulla kuin omalla autolla, koska oikeasti on usein niin, että se yksityisautoiluun liittyvä etuus on se niin kuin taloudellisesti isoin etuus monissa kunnissa itse asiassa henkilöstölle, ja se pitää niin kuin mun mielestä purkaa, jos halutaan aidosti ilmastoasioita edistää. Sitten toki niin kuin voidaan miettiä moni muitakin asioita, mutta se lähtee aika perustyön edellytyksistä ja sieltä niistä toimiston niin kuin käytänteistä liikkeelle. No joo, mä voisin tähän vastata sillä tavalla, että meillä on niin kuin koululaisille ja päiväkotilapsille ja siellä työskenteleville sellainen kannustin, että kun koulu pystyy säästämään energiaa, sanotaan vaikka 1 000 euron edestä, niin me sitten keskushallinnosta maksetaan niille 500 euroa takaisin hyvän työn palkkaa. Ja tässä on, kuulkaa, kaikki todella innolla mukana. He saavat sitten itse päättää siellä keskenään, mihin se rahaa käytetään ja mitä he sillä joko ostavat tai käyvät jossakin retkellä tai mitä ikinä tekevät. Ja nyt sitten pohditaan sitä, että miten me saadaan tämä kaikkeen muuhun kunnan toimintaan tämä sama intensiivi sitten niin kuin mukaan, että kaikki saisi siitä tavallaan palkkion siitä hyvästä työstä, mitä ne tekee tähän. Mutta tässä me ollaan onnistuttu hyvin ja tämä on yksi asia, joka on niin kuin valtavasti herättänyt mielenkiintoa myös kansainvälisesti, tämä 50-50-malli, niin kuin me sitä kutsutaan. Hienoa, nappaa vähän tuosta kiinni, nimittäin kunta on iso työnantaja ja tosiaan niin kuin Saara sanoit, niin on mahdollisuutta vaikuttaa liikkumisen tapoihin. Ja miten te muuten näkisit, että kuntatyönantajana vois rohkaista työntekijöitään kestäviin valintoihin? Mä nostaisin kyllä nyt esille myöskin semmoisen niin kuin esimerkin roolin työntekijänä. Ja nyt meillä niin kuin nousee tämä ehkä ympäristöpääkaupunkina erityisesti, niin me ollaan lähdetty kutsumaan meidän henkilöstöä niin kuin lähettiläiksi, totta kai myös tälle asialle. Eli kunnan työntekijät on tosi ison niin kuin kuntalaisverkoston kanssa usein tekemisissä, ja se heidän oma esimerkki ja niistä asioista viestiminen siellä arkipäivässä, niin se on ihan valtavan tärkeää, ja me niin kuin nähdään, että siinä on sellainen, johon me halutaan sit jatkossa myös niin kuin ojentaa kättä niin, että ne ihmiset, jotka on valmiita myös toimii niin kuin näiden asioiden sanansaattajia, niin me halutaan niille tarjota sit erityisiä kokemuksia, olla mukana ja osallistua. Ja kai se voi olla niin kuin parhaimmillaan joitain yhteisiä tilaisuuksia, tosi, tosi hyvää kestävää ruokaa, hauskoja tapaamisia, hyviä keskusteluja. Tavallaan ne on myös sitä, niin kuin miten luodaan sitä kunnan spirittiä toimia kestävän kehityksen edelläkävijänä ja jotenkin semmoista yhteistä tahtotilaa ja niin kuin iloa siihen tekemiseen. Tosi hyvä. Otetaan Miiralta kommentti tähän. No, mä en tiedä, mitä ehkä sitten tarkoitetaan palkitsemisella, mutta mä ajattelisin niin, että
hirveän hyvä palkinto ja tavallaan työetu on se, että koko kunnan henkilöstön ilmasto-osaamista lisätään. Eli ihan selvästikin tämä asia ei nyt ole mikään ympäristösektorin asia, että siellä on opetuspuolella tarpeita, sote-puolella tarpeita, infrapuolella ja tavallaan niin kuin tämä asia on niin vahvasti mediassa ja sekä ihan kunnan omassa viestinnässä esillä, että varmasti ihmisille tulee se tunne, että minunkin pitäisi tässä varmaan jotain tehdä, mutta mitä minun pitäisi tehdä. Ja tämä, että koko henkilöstö tavallaan niin kuin jollain tavalla koulutetaan tähän asiaan ja saadaan ymmärtämään se oma osuus siinä kunnan ilmastotyössä. Ja sitten siitä samaa osaamista voi hyödyntää vaikkapa kotona tai harrastuksissa, niin mun mielestä se on tosi iso palkinto, mitä kuntatyönantaja voi tehdä. Ja olen ymmärtänyt, että kuntatyönantajaorganisaatio yhdessä sitten työmarkkinajärjestöjen kanssa on tämmöistä toimintaa edistänytkin. Ja tämmöinen ekotukitoiminta on yksi tyyppi esimerkki, miten kunnissa henkilöstöä koulutetaan. Todellakin. Toi on kyllä hyvä pointti ohessa sitten esimerkiksi etätyötyöskentelymahdollisuuksia ja tällaisten kanssa, mitä kunta voi työnantajana. Okei, Arilta nopea kommentti. Mä voisin vastata tuohon sillä tavalla, että niin esimerkiksi meillä on ollut 6 vuotta käytössä sähköautot yhteiskäyttönä ja sitten näitä hankinta-asioita ja muita, niin niitähän on niin kuin opiskeltu. Nehän ei ole sellaisia asioita, että se on niin kuin napsia, kaikki osaa nyt hankkia kestävästi. Eihän se niin kuin näin mene käytännössä, vaan sitähän opitaan niin kuin tekemisen kautta. Ja tämä on minusta yksi iso asia tässä kuntaorganisaatiossa, että henkilöstö oppii tähän asiaan ja tähän ja se niin kuin alkaa näkyä monella tasolla sitten käytännön tekemisessä, kun sitä oppia ja kokemusta kertyy. Hyvä pointti. Otetaan vielä yleisöstä kohta yksi kysymys, mutta sitä ennen voitaisiin puhua vähän tästä ympäristöyksiköiden roolista, mikä tietysti luonnollisesti korostuu ilmastojohtamisessa myöskin. Niin miten sä, Miira, näkisit, että miten se olisi semmoinen poikkileikkaava osa kunnan tekemistä ilmastotyö? Niin, eli että miten ilmastotyö ei olisi vaan sitten ympäristöyksikön työpöydillä. Tätä yritin kysyä. Niin, varmasti joo. Varmasti se lähtee ihan siitä. Mä mietin, että miksi se ehkä niin on. Täällä mä mietin laitalampaisin, kun sä sanot, että kuntaorganisaatio ei ole luotu tämmöisen globaalin ongelman ratkomiseen. Ehkä kenties tarkoitat sitä, että meillä on hirveän helppo toteuttaa kunnissa tämmöisiä lakisääteisiä tehtäviä. Eli joku viranomaistehtävä on määrätty kunnalle, niin sitten se kunnan johtosäännössä sanotaan, että se on toi lautakunta, kun sen käsittelee, ja sitten sen alla on tuo henkilöstö ja näin. Mutta sitten tämmöinen yleinen kehittäminen ja tämä yleinen toimiala, mikä myös kuuluu kunnille, niin sen johtaminen on vähän erilaista. Ja mä mietin, että miksi se on just ympäristö, totta kai nämä liittyy ympäristöratkaisuihin, niin se osaamista on siellä ympäristöpuolella, mutta että varmasti se, että se ei jäisi sinne, niin se liittyy näihin hyviin esimerkkeihin, mitä tässä reseptikirjassakin on, että tavoitteet strategiaan, toimintasuunnitelma ja talousarvio ja sitten vastuutukset, ja tätä kaikkea tietysti pitää olla pyörittämässä joku ryhmä tai joitain ryhmiä, ja isoissa kaupungeissa se on hyvin tärkeä, että kun on eri virastoja ja ne elävät hyvin itsenäistä elämää, että niitä koordinoidaan vahvasti. Pienemmässä kunnassa se saattaa olla sitten, että jollekin henkilölle määrätään tämmöinen koordinaatiotehtävä. Jos se nyt sitten on ympäristösihteeri tai ympäristöpuolen työntekijä, niin se pitää sitten resurssoida. Eli mä näen, että tämä on tämmöinen koordinaatiokysymys. Ja sitten se, että ketä niissä työryhmissä on. Kiinnitin huomiota tuossa, kun Pirkko sanoi, että siellä on toimitusjohtaja ja johtajaa. Mä luulen, että siellä pitää olla sekä niitä, joilla on niitä natsoja, mutta sitten toisaalta niitä, jotka on innostuneita asioista ja jotka sitten voi toimia työrukkasina ja viedä sitä eteenpäin, että vähän semmoista heterogeenisyyttä niihin työryhmiin. Että tavallaan kuulostaa ehkä vähän vanha-aikaiseltakin, mutta mä sanoisin, että organisaatiolla on merkitystä ja kun ihmisistä se sitten se tulos syntyy, niin näihin keskittyy. Ja sitten tietysti resurssikysymyksistä. Mä oon joskus kuullut, että IIN-kuntaan palkattiin joskus energia-asiantuntija, ja oliko se vuodessa vai kahdessa, kun se maksoi palkkansa takaisin. Eli kun uskalletaan pikkasen resurssoida siihen ympäristöosaamiseen, niin se tuottaa tulosta. Ja kysymyksille olisi nyt sijaa. Apua. Otetaan 2. Aloita sieltä. Kiitos Outi Silverberg ympäristötiedon foorumista. Me välitetään tutkimustietoa päättäjille ja yritetään sitä välittää kuntiinkin.
Ja haluaisin siksi kysyä, että mitä teidän mielestä tutkijoiden kanssa yhteistyö voi tarjota, tai teettekö sellaista, ja minkälaista tutkimustietoa te tarvitsisitte esimerkiksi, jotta voidaan tunnistaa vaikuttavimpia keinoja tai jotain käyttäytymisen muutoksiin liittyvää, mutta onko jotain ajatuksia siihen? No, mulla on itselläni myös tutkijatausta, ja sitä on mulle sellainen niin kuin henkilökohtaisestikin ihan äärettömän kiinnostava ja tärkeä aihe, mutta se on myös, niin kuin sanon suoraan, että se on kunnille tietynlainen haaste, koska meillä on joitakin tutkijakoulutuksen saaneita Lahden kokoisessakin kaupungistöissä, isoimmissa kaupungeissa todennäköisesti on kaikissa joitakin, jotka osaa ikään kuin katsoa sitä tutkimuskenttää sillä silmällä, että poimii sieltä asioita, jotka voi olla kiinnostavia, mutta usein puhutaan niin kuin aika eri kieltä, että tutkimusmaailma ilman muuta on omassa vapaudessaan tekee niitä asioita, jotka koetaan niin kuin tutkimuksen kannalta kiinnostaviksi, mutta sitten kunnat on niin kuin valtavan kiireisiä operatiivisia toimijoita. Ja jos ajatellaan minkälaista tutkimustietoa, niin se on kuitenkin aika usein niin kuin aika soveltavaa, jota sitten siellä kunnissa tarvitaan vahvasti, ja sen takia monet kunnat on tehnyt paljon niin kuin ammattikorkeakoulujen kanssa varmaan vieläkin kiinteämmin kuin sitten akateemisten yliopistotoimijoiden kanssa, mutta ehkä tämä kenttä on muuttumassa myös, ja itse huomaan, että myös yliopistot on hirveän kiinnostuneet tällä hetkellä kunnista tutkimuksellisina ympäristöinä, että se on varmaan osa tätä kaupunkipolitiikkaa, ja että nämä asiat on noussut voimakkaasti esille. Jatkossa varmaan tullaan tarvitsemaan entistä enemmän ilmastonmuutosasioissa niin kuin vielä enemmän varautumiseen, sopeutumiseen liittyvää tutkimuksellista tietoa, alueellista tietoa siitä. Sitten erilaista myös, niin kuin tietynlaista, että vedetään asioita isoja kokonaisuuksia yhteen, tämmöinen niin kuin meta-analyysit, isojen tietomassojen hyödyntäminen, jonkunlainen vaikuttavuusarviointi kuntien ilmastotyöstä tässä mielessä voisi olla tosi kiinnostavaa. Että niin valtavasti syntyy tutkimuksellista raporttia, että kunnat ei siihen niin kuin kerkeä näillä resursseilla perehtymään, eli semmoinen niin kuin tiedon kiteyttäminen olisi meille arvokasta. Hienoa. Nopea kommentti ja otetaan sitten seuraava kysymys. Sanoisin tuohon, että meilläkin on erilaisten yliopistojen ja ammattikorkeakoulujen kanssa yhteistyötä. Ja yleensä se liittyy jonkun uuden asian aloittamiseen. Esimerkiksi metsätaloussuunnitelma tehdään nyt ihan uudella tavalla käsittääkseni missään Suomessa. Ei tällä hetkellä vielä näitä ravinnepäästöjä mitata, ja se on nyt tässä meidän uudessa metsätaloussuunnitelmassa, joka tehdään yhdessä Turun yliopiston kanssa. Et kyllä siellä niin kuin paikkoja on, ja ainakin itse mä sanoisin näin, että tervetuloa kaikki. Me voidaan, te voitte ottaa meidät vaikka tutkimuslaboratorioksi. Meiltä voi tutkia ihan mitä vaan, mitä me touhutaan. Me yritetään parantaa, ja sillä tavalla sitä kautta se tutkimustieto on niin kuin hyväksi meille. Mutta sinänsä, niin kuin tässä äsken Saara sanoi, että sinänsä jonkun yhden yksittäisen tutkimuksen niin kuin, sen niin kuin hyödyntäminen jotenkin, niin se on niin kuin kuitenkin aika kaukana siitä elävästä elämästä ja sitä konkreettista asioista, mitä me tehdään. Mutta kyllä siellä yhtymäpintoja on. Mainiota. Ja sitten jos mikkiä saisi sinne. No niin, minä kommentoin tuota Miiran kommenttia siitä meidän resurssiviisausryhmästä. Se koottiin siis aikanaan sen takia, että saatiin nimenomaan koko konsernista ne henkilöt siihen, joilla on mahdollisuus vaikuttaa ja jotka vievät sitä viestiä ja pystyvät tekemään muutoksia siellä eri yksiköissä, eri toimialoilla ja näissä liikelaitoksissa ja yhtiöissä. Mutta sitten tämä ruohonjuuritason toiminta. Meillä on vuosia ollut semmoinen ympäristöyhdyshenkilöverkosto, jossa on joka ikisestä yksiköstä nimetty henkilö, joka vastaa oman yksikkönsä näistä kestävän kehityksen asioista. Ja sitä kautta tietysti tätä ryhmää koulutetaan. Se on monta kymmentä meidän kaupungissa, se ryhmän koko. Sitä koulutetaan säännöllisesti ja se vie ja tuo viestiä, että mitä pitäisi tehdä paremmin. Sitten asia, kun kysyit, että mitä me ei ole vielä keskusteltu, niin nyt minusta hyvin päivän polttavana aiheena viime vuosina on jopa ollut se, että miten tehdään näkyväksi tämä meidän tulokset. Meillä on hienot tavoitteet, meillä on strategiset linjaukset ja muut. Ja niin kuin Miira äsken viittasit myös, että kun näitä kerrannaisvaikutuksia on sitten vaikka mitä tai katsotaan pitkällä aikavälillä. Että siihen keskusteluun minusta se on mielenkiintoista, ja jotta me pystyttäisiin osoittamaan, että me on edistytty tässä ilmastojohtajuus
työssä, niin pitäähän meidän olla jotain faktaakin siellä takana, eikä vaan semmoista, joo, tuommoista, mitä mainittiin, että pääsee estradeille esiin, niin ei pelkästään sitä, vaan ihan kova fakta. Hienoa. Haluatteko kommentoida nopsakasti? No joo, tietysti tämähän on ihan keskeinen asia, että eihän näitä niin kuin sinänsä mitenkään huvin vuoksi tehdä, vaan tavoitteellisesti. Ja silloin kun tehdään tavoitteellisesti, niin silloin pitää mitata. Silloin pitää pystyä näyttämään, mitä hyötyä tästä on. Sekä taloudellisesti että niin kuin ympäristön näkökulmasta. Et se on niin kuin aivan keskeinen pointti tässä. Ja siihen mun mielestä kannattaa niin kuin panostaa, että niitä, sitä mitattavuutta on ja niitä asioita mitataan. Sekä yleisesti, sanotaan niin kuin päästöt esimerkiksi tällä tasolla, mutta myös sitten sillä tekemisen tasolla siellä niin kuin arjen työssä. Niin, konkreettisena esimerkkinä voisi ottaa vaikka suomalaisen FISU-verkoston kunnat ja näyttää sen, että kuinka paljon niitä päästöjä nyt sitten on oikeasti vähentynyt. Jotenkin sen asian kunnollinen viestintä, raportointi, semmoinen. Se on hirveän hyvä, että me tehdään päästölaskentaa siinä esimerkiksi yhdessä, koska silloin me voidaan mitata samoja asioita samalla tavalla. Ja jotenkin sitten sen asian hyvä viestintä on, me usein Suomessa ei vaan panosteta siihen asiaan lopulta tarpeeksi, eli hyvää infografiikkaa, hyvää viestintää, kiinnostavia nostoja. Tähän on hyvä lopetella. Jos on joku kysymys, mikä sulla on kielen päällä, niin laita se Twitteriin ja tägää heidät siihen, jatketaan siellä keskustelua. Me kiitämme, otetaan panelisteille aplodit.